ralliautoilu 8-kertainen ja maailmanmestari. Tällä hetkellä ralliautoilun kiistaton kuningas, MM-sarjan kärkimies Sebastian Loeb yhdessä Daniel Elenan kanssa. Ja Sebastian Loeb johtaa tätä rallia 1,6 sekunnin marginaalilla, kun takana on yksi erikoiskoe. Ja nyt on sitten mestari tuolla sisäpuolen radalla, kun aloitetaan. Ja Pottanak, joka tietysti nuorena kuljettajana mielellään veisi mestaripäänahan ainakin tällä erikoiskokeella, mutta kovasti joutuu siihen töitä tekemään, se on ihan fakta. Ja pohja-aika siis 1.35 tasan. Tässä on tietysti sellainen erikoiskoe kyseessä, että erittäin helppoa tehdä virhe. Aika kieli keskellä suuta saa mennä ja tietysti mitä enemmän siitä autoja menee, se pehmeämmäksi tietyt paikat tuolta muuttuvat. Ja aika pitkä latia paiskoo siellä on tänä, mutta tänä tulee hyvin siitä sillolta yli. Ja väittäisin, että ei ole Loebille ihan helppo rasti, mutta se nähdään kun tullaan tuohon linjalle. Loeb kiertää sieltä tulopan puolta, Tanakilla tuo sisäpuoli. Ne ei ole ilmaiseksi Sebastian Loebissä tässä kaksi kappalussa voittoa. Ja nyt Tanak sitten tuolla sisäpuolella, Sebastian Loeb ulkopuolella. Ja silloin kohdalla se on aika hyvä merkki nyt sitten. Kyllä sieltä Loeb kuitenkin taitaa tuohon sillalle keritä vähän nopeammin, siinä melkein pitäisi olla yhtä aikaa ja vähän pitkälle valustelee koko ajan tänäkin ja se maksaa kyllä sitten koko ajan kymmenyksiä, kun Loeb kiertää sieltä tuota viimeistä vasenta ja lähtee tuota sisäpuolen lyhyempää rataa. Kyllä mestari siellä on mestaruuksiensa arvoinen tälläkin erikoiskokeella ja paukuttaa sitten on tänäkistä voitona, mutta